No niin, moikka teille kaikille. Mä värssäsin herrani kanssa tämmöisen laulun tässä viime viikolla ja sain tänään vähän niin kuin valmiiksi sitä. Ja tämän laulun nimi on niin kuin Luotan Jeesukseen kaikessa, ihan mitä vaan sitten tapahtuikin, niin toivon, että uskoni ei horju, vaan se pysyy siinä luottamuksessa täysin Jeesukseen, elävään Jeesukseen. Ja tänään kun mä mietin sitten tuolla töissä tätä laulua ja sanon Jeesukselle, niin että tänään tehdään tuo laulu ulos, että mulla on kiitos aihetta niin paljon ja mä sain tietää tänään työn jatkuvuudenkin. Kiitos Jumalalle, että jatketaan työsuhdetta ja Helsingin kaupungilla ja kaikki on niin kuin mennyt niin nappiin, rukousvastauksia tullut ja mihin nyt onkin rukoillut sitten, niin on tämä ollut niin valtavaa tämä touhu Jeesuksen kanssa, että mä oon niin kuin ihan ällikällä päähän lyöty ja en meinaa pysy oikein aisoissa. Ja sitten mä oon rakentanut tämmöisen oman, tämmöisen kivan pienen musiikkistudio tänne makkariin ja tämä on mun omaa ja mä saan tehdä justi niin kuin säveltää ja sanottaa niin kuin mä itse niin kuin vähän näen parhaaksi. Ja se, että mä en sävellä yksin itselleni, vaan mä sävellän Herran kanssa, ystävät, teille. Jeesukseen, mä yksin luotan Jeesukseen. Hän antoi mulle elämän, niin uuden elämän. Sain uuden lähtöön.